No niin, hei vaan kaikille ja tervetuloa tänne Miehet ratsaalle näytökseemme. Minä olen tosiaan Kovasen Karoliina Kekylen Center Tavelasta yrittäjänä ja ratsuttajana, valmentajana siellä toimin. Ja toin mukana 6 komeaa miestä tänne meidän messuareenalle vähän esiintymään ja kertomaan heidän kokemuksiaan hevosista ja ratsastuksesta ja miten on tähän hommaan tulleet mukaan ja miltä se on tuntunut ja mitä mutkia matkassa on ollut. Ja täällä meillä on meidän ratsastuskoulusta myös 2 hevosta esiintyvät tässä ohessa. Siellä Samin kädessä on puoliverinen ruuna Kalle. Kalle on aikoinaan hypännyt Maiju Mallatin kanssa 120-130 luokkia, eli on ihan orientoitunut estehevonen ja toimiikin tänään vähän estehevostehtävissä. Ja siellä Jennillä kädessä meidän husulponi Vado, joka sitten juoksee täällä tietynlaisen radan muutaman miehen kanssa. Molemmat hevoset tosiaan toimivat meillä ratsastuskoulussa ja kilpailevat myös oppilaidemme kanssa. Se, miksi me täällä tänään ollaan, on tavallaan vähän tarkoitus herättää huomioon nimenomaan näihin miehiin ja yrittää saada vähän tähän lajin pariin enemmän miehiä ja poikia. Hevosalahan on sinällään vähän muuttunut joitakin vuosikymmeniä sitten. Hevosten kanssa työskenteli pääosassa miehet tietysti työn takia peltotöissä, maataloustöissä, armeijassa ja tietysti ratsastuskilpailuissakin, mutta nyt sanotaan 90-2000-luvulla se homma kääntyi vähän niin, että hevoset muuttu harrastuseläimiksi ja sitten me naiset tultiin kuvaan. Ja en tiedä pelästykö miehet ja hävisi lajin parista vai mitä tapahtui, mutta aika naisvaltaiseksi tämä homma täällä Suomessa ainakin meni. Ja nyt me ollaan ainakin muutaman vuoden yritetty kovasti taas houkutella miehiä ja poikia lajin pariin, koska sehän tässä on hienoa tässä meidän lajissa, että tämähän ei ole mitenkään sidottu sukupuoleen tai ikään tai edes oikeastaan kokoon. Ja sehän on todella iso rikkaus tässä lajissa. Ja sen takia me täällä ollaan miesten kanssa nyt areenalla ja näytetään vähän ja kerrotaan mitä he tekee ja yritetään sitä kautta saada sitten lisää myös miesharrastajia lajiin. Tosiaan täällä nyt ensimmäisenä esittelen Hassan Iberin. Hassan on tosiaan ammattiratsastaja ja kilparatsastaja ja tällä hetkellä pitää Hyvinkäällä omaa tallia. Ja Hassan voisi nyt lyhyesti vähän kertoa, että miten hän ylipäätään tämän lajin pariin tuli ja miltä se on tuntunut. Joo, eli Ylöjärvellä Jutan tallilla aloitin ratsastuksen 9-vuotiaana äidin innoittamana ja piti mennä kokeilemaan vaan alkeiskurssia ja sen jälkeen mietiskellään, että jatkaako vai eikö jatka, mutta jotenkin se jäi koukkuun siihen touhuun ja äkkiäkö siinä tuli sitten oma poni ostettua ja sitten tuli toinenkin poni ja sitten ruvettiin suunnittelemaan kilpailuita ja sitten se homma lähtikin vähän niin sanotusti käsistä, että siitä ei ollut paluuta enää takaisin, mutta tyytyväinen kyllä on, että jatko on ollut tässä lajissa ja antanut tosi paljon itselle ja mä oon saanut tästä hyvän ammatin tehtyä itselleni ja näin. Onko Hassan törmännyt johonkin syrjintään tai johonkin ongelmiin tässä naisvaltaisella alalla? Onko ollut jotain sellaista, että on tarvinnut miettiä, että onko mies oikeassa paikassa? No, olihan se silloin, sanotaan kouluaikaan yläaste, niin siellähän nyt on jonkinnäköistä nälvimistä ollut, mutta mä nyt on ollut silleen aika itsetietoinen siitä mun omasta tekemisestä, niin mä en ole kenenkään antanut pilata sitä fiilistä millään nälvimisellä tai muulla vastaavalla häiritsevällä kiusaamisella. Se on juuri näin. Jokaisen pitää todellakin uskoa siihen omaan tekemiseen ja tehdä niitä asioita, mistä tykkää. Okei, mennäänpä sitten seuraavaan mieheen. Kukas me sieltä otetaan? Jesse Arolainen siellä Hassanin vieressä. Myöskin ammatikseen toimii hevosten kanssa 25-vuotias ammattiratsastaja, esteratsastaja. Ja
Jesse kirjoitti aika hienosti, kun kysyi vähän esittelyä. Hän kirjoitti, että hevosista voi saada mitä parhaimpia ystäviä, opettajia ja harrastus ei katso ikää tai sukupuolta. Ja se on se syy, miksi Jesse on tämän lajin parissa. Ja se oli aika hienosti sanottu. Kerro vähän, Jesse, mikä on ollut sun mieleenpainuvin hetki hevosten kanssa sun uran aikana? Kiitos. Ja voisitko toistaa, oliko Että mikä on ollut mieleenpainuvin hetki mieleenpainuvimpia hetkiä? No niitä on varmasti tosi monta, mutta on niinku ainakin tullut kierrettyä maailmaa niinku näiden hevosten perässä ja nähtyä paikkoja, mihin ei olisi ehkä tullut lähettyä. Ja sit tavallaan se on niinku antanut jonkunnäköiset raamit tälle elämälle ihan niinku yleensäkin, että kun se tallin pitää tulla käytyä ja joku päivä ei huvita lähteä. Niin sinne on vaan mentävä ja se hevonen on liikutettava, vaikka vähän väsyttäisi ja muuta. Et niinku, mä sanoisin enemmänkin, että niinku, et se on antanut vähän niinku suuntaa elämälle ja päässyt niinku paljon kokea monia pieniä asioita siitä se koostuu. Näin mä sanoisin. Kiitos. Kyllä, eli suosittelet lämpimästi hevosia ratsutusta kaikille miehille. Onko sulla jotain heille sanottavaa, jotka täällä mahdollisesti miettii sitä, että uskaltaisiko lajin pariin? Joo, ei muuta kuin tallille vaan, että jos ei muuten, niin sitten ottaa joku kaverin matkaa ja lähtee. Siellä on aina kiva olla, kannattaa kokeilla aina. Kiitos, Jesse. Otetaanko sieltä sitten takaa Jukka seuraavaksi. Meillä on Jukka Ikonen, 32-vuotias ohjaaja, toimii siis ohjaajana huumekuntoutuksessa, eli ei työkseen ainakaan vielä tällä hetkellä hevosten parissa, mutta harrastukseen hevoset mainitsee ja ilmeisesti puolison kautta tullut lajiin vai mitä, Jukka? Juu, että en mä varmaan muuten tallille olisi lähtenyt, mutta tosiaan mun vaimo on toi ratsastuksen ohjaaja, niin olin sit tallilla ja halusin kokeilla ja sit siitä heti innostuin tai sillain. Mut sit kyllä mä se aika niinku ihan, ettei mua kyllä mitenkään missään vaiheessa painostettu, että nyt pitäis ratsastaa tai sitä, että se oli vähän ehkä enemmänkin toisinpäin, että mä kyselin sitten sen jälkeen niinku joka päivä, että voisiko taas lähteä tulla mukaan tallille ja silloin. Kerroit tuossa, että suunnittelet opiskelua ratsastusterapeutiksi, eli ilmeisesti jonkinlainen ammatti hevosten parissa kiinnostaa. Joo, kyllä mä oon miettinyt, että kun teen kumminkin sellaista työtä ja mulla olisi sit niinku koulutuksen puolesta niin valmiudet siihen, että vois lähteä opiskelemaan ja varmaan ratsastustaidotkin alkaa olla sellaiset, että sinne pääsis. Oon miettinyt, että nyt hakis sinne. Se on hieno kuulla. Koitko sinä, kun aloitit ratsastaa, niin jotain syrjintää tai muuta ongelmaa sen suhteen, että miehenä tulit lajin pariin? No en mä nyt sillä lailla kyllä mitään ole kokenut, että tietysti olisi ihan kiva, että ainakin täällä Pirkanmaalla niin ei nyt miehiä ihan hirveäseen tungokseen asti ole koulukisoissa, että olisi silleen niinku kiva, että olisi joskus niinku miehiäkin niissä tai silleen tämmönen niinku semmoinen, että en mä kyllä mitenkään silleen niinku kokenut mitään. Hieno homma, hyvä näin. Otetaan sieltä vierestä sitten Mikko Nieminen. Tituleeraamme häntä kisaiskäksi, koska hänellä muutama tytär tosiaan ratsastaa aktiivisesti ja kilpaileekin ja Mikko hoitaa sitten peruskuljetukset ja huoltohommat siinä ohessa ja on käsittääkseni hiukan ollut hevosen selässäkin töissä ihan muualla, mutta miten Mikko tähän lajiin tyttärien kautta ilmeisestikin? Joo, lapset rupes harrastaa ratsastusta 2007 tai 2008 vuonna ja sitten sitä kautta innostus lisääntyi sillä tallilla käydessä, niin sitten jossain kohtaa päätettiin ostaa ensimmäinen hevonen ja sitten sitä kautta on ollut kaiken kaikkiaan 4 tässä matkaa varrella tällä hetkellä on 3 ja 3 tytärtä, joista ainakin nyt 2 joka päivä ratsastaa ja 1 on ehkä aloittelemassa jossain vaiheessa omaa uraansa, mutta oma rooli on tosiaan se 3 koota, kannusta, kustanna ja kyyditse tai kuljeta, kuten oli. Ja joka toinen viikonloppu käydään kisamatkoilla, niissä on mukana ja nehän on tämän maailman suola ainakin meikäläiselle.
pääsee jännittämään tyttären puolesta, kun se siellä kisaa. Ja muuten talli hoitaa hevoset ja työt hoitaa ratsastukset, niin ei sinne mulle semmoista huoltovastuuta hirvittävästi jää enää. Että se on hyvin viikonloppupainotteista. Mutta et pistä pahaksesi, että tämmöinen kokonaisvaltainen laji on elämääsi tullut? En ollenkaan. Kyllä tää on ihan itsellä ei ole minkäänlaista hevostaustaa historiasta, että se on painottunut lapsuudessa jääkiekkoon ja muihin juttuihin, mutta näihin hevoshommiin en ole kyllä ollut koskaan millään tavalla perehtynyt, että kaikkea mitä opetella alusta hevosiin liittyy ja jotain ehkä on oppinutkin. Varmasti hevoset opettavat paljon ihan elämästä ja vastuuntunnosta ihan jokaiselle. Sitten siinä vieressä 43-vuotias piinkova alkeisratsastaja Jussi Koro, kuten hän itseään tituleeraa. Jussi itse asiassa oli meillä Tavelassa tämmöisessä Miehet ratsaille -projektissa, missä otettiin kuusi ihan alkeista tai miestä, joilla ei ollut mitään kokemusta ratsusta, otettiin tähän projektiin ja meillä oli 8 kuukautta aikaa reenata ihan muutaman kerran kuukaudessa ja näiden miesten piti hypätä 80 sentin esterata sitten elokuussa ja Jussi on yksi niistä, joka sen radan hyppäsi ja muistaakseni kai puhtaalla suorituksella. Joo, suoritus oli puhdas ja pääsin palkintosijalle juuri viimeinen. Niinhän se oli, mutta sija kuin sija, eikä se näin. Kyllä. Jussi on tosiaan nyt muutaman vuoden ratsastanut ja ilmeisesti vaimon kautta ja vähän tämän projektin kautta jäänyt lajiin. Mitäs tämä 2 vuotta on sulle tarjonnut? Joo, eli tosiaan en varmaan itse olisi tallille eksynyt. Vaimon kautta. Vaimo aloitteli vanhaa harrastusta ja pari vuotta mä kattelin siinä, että olisikohan tuosta meikäläisen hommaksi. Ja se näytti niin hirveän helpolta. Katso TV:stä, että eihän siellä tarvitse muuta kuin istua ja hevonen vie mennessään. No sit kun mä pääsin kokeilemaan, niin se todellisuus paljastui sieltä. Mutta joo, nämä pari vuotta, niin nämä on hienoja hetkiä ollut sillä, että kerran viikossa käynyt ratsastaa ja jotain siinä on aina vähän oppinutkin. Nyt pysyy melko hyvin selässä. Kyllä varmasti näin, mutta sä jatkat harrastamista niin kauan kuin hyvältä tuntuu. Niin mä taisin laittaa, että niin kauan kun se on mukavaa, niin iästä se ei ole kiinni. Ei onneksi. Otetaan vielä viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä Sami sieltä esittelyyn ja sitten me kiireen vilkkaa aloitetaan meidän joukkuehenkinen viestikilpailu. Eli Sami Polstedt siellä Sami Kalle hevosemme kanssa. Sami on ratsastuksen ohjaaja ja opiskelee opettajaksi paraikaa Hypäjällä. Samilla tosiaan hevoset myös ihan ammatti. Mikäs meininki Sami siinä? No, mä oon ainakin tykännyt hirveän paljon tästä ammatista, että silloin kun mä päätin vuotta, nyt muistan, mutta siitä on aikaa 4 vuotta sitten, että haluan tehdä ratsastuksesta ammatin, niin on kyllä ollut tyytyväinen, koska tää on avannut monta polkua, kun on lähtenyt opiskelemaan ammattia ja hevosten pariin. Ja nyt on tavoitteena sitten tosiaan valmistua ratsastuksen opettajaksi ja siitä jatkaa vielä sitten matkaa eteenpäin hevosalalla. Alalla kyllä. Mitäs haasteita sä oot kohdannut tässä hevosalalla tai onko tullut jotain semmoisia hetkiä, että onko tää on juttu? No, haasteenahan on ollut nuorena kun aloitin ratsastuksen, niin ei ollut varaa, vanhemmat ei sitä kustantanut, niin joutunut sitten itse kerää sen kaiken rahan siihen, että on päässyt hevosen kyytiin, mutta siitäkin selvittiin ja sitä kautta sitten pääsi opiskelemaan ammatiksi. Ja ehkä eniten se, että tällä alalla on, tai ratsastuksessa on tosi vähän miehiä ollut, mitä on kohdannut, niin siitä on tullut pientä kiusaamista, että on niin naisvaltainen ala ja naisia on paljon, niin sit se on aina siitä sitten saanut kuulla, mutta en ole niinkään siitä välittänyt toista korista sisään ja toista sitten ulos. Näinhän se menee ja nyt vaan jatkat uran luomista ja pidät miesten lippua korkealla. Nyt me aloitamme tämmöisen pienen joukkueen